nuorena pelaajana 13-15-vuotiaana harjoiteltiin vanhan liiton tyylillä. Silloin jääkiekossa ei ollut oheisharjoittelu, ei ollut niin loppuun saakka vietyä kuin tänä päivänä. Ja myös se osaltaan täytyy sanoa, että me ei oltu ihan niin hyviä urheilijoita. Ehkä me oltiin niin kuin määrätyllä tavalla luonteeltaan kovempia pikkupoikia silloin, koska silloin oli se venäläinen harjoittelutyyli, jossa määrä on se vallitseva tekijä. Määrä ja laatu tietysti ei aina kohtaa. Mutta tänä päivänä harjoittelu on aika laadukasta ja tehdään esimerkiksi paljon luistelua tukevia juttuja, tehdään kehohallintaa, tehdään liikkuvuutta, tehdään ihan pikkupojasta ihan tänne uran loppuun asti, että se on se nykyajan trendi. Onko se oikee? Mä luulen, että se on oikee, mutta samaan aikaan semmoinen vanhan liiton luonteikas harjoittelu, niin sitä kaivataan edelleen jääkiekkoon. Mua ainakin henkilökohtaisesti on kuntosaliharjoittelu kiinnostanut enemmän. Ja semmoinen vaikutelma. Sanotaan niin, että viime vuosina tullut niin paljon järkeä päähän, että on ryhti parantunut ja jopa 3 senttiä tullut pituutta lisää. Että kyllä täytyy sanoa, että kyllä siinä 20 tietä, missä on joskus tehty vähän vääriä asioita, mutta sillä väärin harjoittelulla kovalla määrällä ja sillä luonteikkaalla perusharjoittelulla, sillä on tehty se kovuus ja se peruspohja jokaiselle urheilijalle. Eli loppuun mä haluan kysyä, että oliko se sitten loppujen lopuksi väärä tapa harjoitella. Kropahuolto, se on erittäin niin kuin mielenkiintoista ja siitä tietysti se kehittyy aina vuosien saatossa, kun tulee kokemusta ja rupeaa arvostamaan kroppaa. Se on tärkeää ja se, kuka tekee sen parhaiten, se pystyy pelaamaan kauan, tasaisemmin. Ja hänellä on niin kuin tässä jääkiekossakin, niin se pelin jatkumo on parempi. Sä palaudut nopeasti. Mutta kyllä se niin kuin mulla tänäkin aamuna taas lähti siitä liikkeelle, että kun on harjoiteltu viime aikoina aika kovaa, niin 2 kertaa kun juoksee kovaa hallin ympäri, niin kyllä siinä moni asia unohtuu ja loppupäivä on helppo. Että kyllä se on vaan laitettava koneisto käyntiin keinolla millä hyvänsä ja saatava se syke ylös, saatava lämpö kroppaan. Ja nyt täytyy sanoa, että 36-vuotiaana kroppa on paremmassa kunnossa kuin 10 vuotta sitten ja kehohallinta on parempi, liikkuvuus on parempi, on paljon jänteikkäämpi, voima-arvot ja räjähtävät ponnistusvoimat, ei ehkä niin sillä tasolla, mutta kroppa lähtee hyvin käyntiin ja aerobinen kunto on parantunut viime vuosina, että sen aerobian kautta mä hoidan sitä kehoa ja sen tavallaan sen luontaisen niin kuin aineenvaihdunnan kautta.